Tervetuloa Suomeen. Hei. Moi. Terve. Päivää. Tervetuloa Suomeen. Tervetuloa Suomeen. Hei. Moi. Terve. Päivää. Hei, tervetuloa. Päivä ja tervetuloa Suomeen. Tervetuloa opiskelemaan suomea. Tämä on Suomi. Suomessa on paljon vettä, paljon järviä, paljon jokia, paljon metsiä, suuria metsiä, paljon. Missä Suomi on? Suomi. Tämä on Ruotsi. Tämä on Norja. Tämä on Venäjä. Tämä on Viro. Ruotsi, Norja, Venäjä ja Viro ovat Suomen naapurimaita. Itämeri. Tämä meri on Itämeri. Itämeressä on suuri saaristo. Minä olen Albina Habibi. Olen kotoisin Kosovosta. Olen ollut Suomessa 10 vuotta. Minä olen Julieta Namani. Minäkin olen Kosovosta. Olen ollut Suomessa 10 vuotta. Minä viihdyn täällä hyvin ja puhun suomea. Suomi on kaunis maa. Suomi on suuri maa. Täällä on paljon tilaa. Ja vähän ihmisiä. Suomalaisia on vain 5 miljoonaa. Suomessa on yli 5 miljoonaa asukasta. Suomen asukasluku on yli 5 miljoonaa. Suomessa asuu suomalaisia ja ulkomaalaisia. Suomessa asuu maahanmuuttajia. Minkä maalainen sinä olet? Minä olen suomalainen. Minä olen suomalainen. Minkä maalainen sinä olet? Suomalainen. Minä olen kosovolainen. Minäkin olen kosovolainen. Minkä maalainen sinä olet? Minkä maalainen sinä olet? Minkä maalainen te olette? Suomalainen. Olen suomalainen. Minä olen suomalainen. Minkä maalainen sinä olet? Olen virolainen. Minä olen ruotsalainen. Minä olen venäläinen. Mä olen amerikkalainen. Minä olen englantilainen. Minä olen sveitsiläinen. Minä olen somalialainen. Saksalainen. Minä olen italialainen. Olen espanjalainen. Suomessa puhutaan suomea. Suomea eli suomen kieltä. Puhutko sinä suomea? Puhun. Puhutko sinä suomea? Puhun. Puhutko suomea? En puhu. Puhutko suomea? Joo, kyllä mä puhun. Puhutko sinä englantia? Yes, I do. Ja minä puhun suomea ja ranskaa. Minkä maalainen sinä olet? Olen libanonilainen. Suomessa puhutaan myös ruotsia. Jag bor i Finland, men svenska är mitt modersmål. Ruotsia puhutaan Helsingin seudulla ja rannikolla. 6% suomalaisista puhuu ruotsia äidinkielenään. Ruotsi on Suomen toinen virallinen kieli. Tämä on Suomen Lappi.
Tämä on napapiiri. Rovaniemi, Inari, Utsjoki. Lapissa asuu 4000 saamelaista. Saamelaiset ovat alkuperäiskansa. Saamelaisia on koko Suomessa 6500. He puhuvat saamea ja suomea. Lehän te oltu. Santa kaverista kun kaarttiin siellä. Tällä kyllä tahtiin. 1600 ihmistä puhuu saamea kotikielenään. Ja pölli lähestyy maalia. Noin. Ja koululaisen kova loppuaikakin. Lapissa asuu myös lappilaisia. He ovat tavallisia suomalaisia, Pohjois-Suomen asukkaita. He puhuvat suomea. Oulu, Vaasa, Kuopio, Joensuu, Jyväskylä. Tämä kaupunki on Tampere, Turku, Helsinki. Tämä on Helsinki. Helsinki on Suomen pääkaupunki. Helsingissä on noin 500 000 asukasta. Täällä on paljon ihmisiä, paljon suomalaisia, mutta myös ulkomaalaisia. Kuten me? Joo. Tiedätkö, kuinka vanha Helsinki on? En tiedä. Tämä on vanhaa Helsinkiä. Helsinki on perustettu vuonna 1550. Helsingistä tuli autonomisen Suomen pääkaupunki vuonna 1812 ja itsenäisen Suomen pääkaupunki vuonna 1917. Tämä on Senaatin tori, uusklassisen Helsingin sydän. Tsari Aleksanteri II on autonomisen Suomen tsari. Suurkirkko. Se on luterilainen kirkko. Yliopisto. Valtioneuvosto. Söderholmin talo. Se on Helsingin vanhin kivitalo. Se on rakennettu vuonna 1757. Kaupungintalo. Presidentin linna. Uspenskin katedraali. Se on ortodoksinen kirkko. Helsinki on meren rannalla. Tämä meri on Itämeri. Helsinki on Itämeren rannalla. Satama. Helsinki on satamakaupunki. Tämä on Helsingin satama. Tässä on laivaterminaali. Laivat lähtevät Ruotsin, Viron ja Saksan. Tämä on kauppatori. Ja tämä on Haavis Amanda, Helsingin symboli. Helsinki,
Itämeren tytär. Kauppatorin laidalla on myös turisti-info eli matkailuneuvonta. Helsingin kaupungin matkailutoimisto. Kauppatorilla on aina paljon ihmisiä. Hei. Hei, mä ottaisin kupin kahvia ja munkin, kiitos. Laitetaanko maitoa tai kermaa? Ei, sokeria, kiitos. Kiitos. Päivää. Päivää. Mitäs saisi olla? Ruusuja. Ottaisin 5. Kiitos. 1, 2, 3, 4 ja 5. Onko näin hyvä? Ne on kauniit. Hyvä, kiitos. Kiitos. Ja näin on päivää. Kiitos. Kiitos. Suomessa sanotaan päivää. Hyvää päivää. Voi myös sanoa hei, moi tai terve. Ne ovat tervehdyksiä. Hei, moi ja terve ovat tuttavallisia tervehdyksiä. Päivää. Hyvää päivää. Hei. Moi. Terve. Hei. Moi. Tuu istu. Joo, mikäs siinä? No, mitäs menee? No ei tässä ihmeempää. Noniin. Terve. Hei, mitä kuuluu? No mitäs tässä? Sori, mä oon vähän myöhässä. Ei se mitään. Hei ja moi ovat nuorten sekä keski-ikäisten ihmisten tervehdyksiä. Terve on suomalainen tervehdys. Se on melko tuttavallinen terve. Terve. Terve, mitä mies? No mitäs tässä? Se radi tulee tänään, eikö niin? Joo, se soittaa heti kun se tulee Helsinkiin. Hyvä. Laura? Noi. Mitä? Missä sä olet? Okei, moi. Päivää. Päivää. Terve. Terve. No mitä kuuluu? Kiitos, ihan hyvää. Entä itsellesi? Hyvää kuuluu ja jäätelö maistuu. Mitä sulle kuuluu? Hyvä. Päivää tai hyvä päivä on kohtelias tapa tervehtiä. Se sopii aina. Vanhempia ihmisiä on kohteliasta tervehtiä sanomalla päivää tai hyvä päivää. Kun sanotaan päivä, silloin usein katellaan, mutta ei aina. Päivä on myös muodollinen tapa tervehtiä. Päivää. Päivää. Minulle on varattu täältä huone. Tervetuloa. Päivää. Tervetuloa. Päivää. Päivää. Meitä on 2 henkeä. Joo, olkaa hyvä. Hyvää päivää. Päivää, päivää. Hei, tervetuloa. Hei. Päivää. Päivää. Missä teillä on Suomen historia? Minä tulen näyttämään. Kiitos. Huomenta. Päivä. Tässä Gadi Bustani. Saanko Tero Holopainen? Kun on aamu, sanotaan huomenta. Huomenta. Hyvää huomenta. Huomenta, Nasu. Huomenta. Kello on 6. Kello on 6. Hyvää huomenta. Oikein mukavaa keskiviikkoaamua. Miksi asunnon välitysmaksu kaatuu yhä usein? Hei, huomenta. Mitä kello on?
5 tai jotain. En mä tiedä, nukutaan vielä. Huomenta. Hyvää huomenta. Santeri, huomenta. Heräätkö sinä? Kello on jo paljon. Hyvää huomenta. Huomenta. Nukut. Nukuin. Terve, Pentti. Terve, Maija. Mitä kuuluu? Kiitos, hyvä. Hyvä kuuluu. Mitä laitetaan? Älähän nyt. Mihinkä aikaan tulet koti-illalla? Noin 5 maissa. Selvä. Mitä kuuluu? Mitä kuuluu on kohtelias kysymys. Kun kysytään mitä kuuluu, siihen vastataan Hyvä, hyvä, kiitos. Voi myös kysyä, entä itsellesi? No terve Pentti. Ja Maija, hei. No hei, pitkästä aikaa. Terve, Pauli. Mitäs kuuluu? No hyvää kuuluu, pelkkää hyvää. Entä itsellesi? Mitäs tässä? Ei mitään erikoista. Mitä Santerille ja Minnalle kuuluu? Hyvää. Minä hoidan Santeria illalla, kun Minna menee ulos. Jaa. Mitä kuuluu? Hyvä, kiitos. Tähän suomalaiset vastaavat usein. Ei mitään erikoista. Mitäs tässä? Mitä kuuluu? Hyvää. Hyvää, kiitos. Entä itsellesi? Mitä kuuluu? Ei mitään erikoista. Mitäs tässä? Tero Holopainen. No, päivää. Tässä Radio Bustani. No terve. Mitä kuuluu? Ei mitään erikoista. Hyvä vaan. Olin nyt Helsingissä. No hyvä. Aloitetaanko tunnin kuluttua? Selvä. Nähdään. Raija, terve. No hei Taina, miten menee? Ihan hyvin, kiitos. Mitä sinulle kuuluu? No, semmoista tavallista. Kuule, mennäänkö kahville? No mennään vaan. Miten menee? Tämä on tuttavallinen tapa kysyä, mitä kuuluu. Miten menee? Tähän voi vastata hyvin, kiitos. Ihan hyvin, kiitos. Hei, mennäänkö kahville? Taas. Suomessa mennään koko ajan kahville. Se on totta. Miten menee? Hyvin, kiitos. Ihan hyvin, kiitos. Mennäänkö kahville? Mennään vaan. 1 kahvi, kiitos. Moi Tiina. Moi Harri, istu alas, mitä kuuluu? No, ihan hyvää. Tai en mä tiedä. Hei. Hei, 1 kahvi, kiitos. Kiitos. No kerro, mitä? No ei mitään erikoista. Ihana nähdä, hauska nähdä. Ei voi olla totta. Pitkästä aikaa. No mitä kuuluu? Kiitos, hyvää. Ai niin, Milja. Tässä on ikivanha koulutoverini Ismo Tarvainen ja tässä on Milja Lahti, rakas kollegani, työtoverini. Päivää. Hauska tutustua. Päivää ja hauska tutustua. No kerro nyt, mitä sinulle kuuluu. No, mennäänkö kahville? Niin voitko lähteä hetkeksi? Joo, kirjastossa on kahvila. Me mennään kahville. Menkää vaan. Hauska tutustua. Nämä henkilöt eivät tunne toisiaan. Ismo ja Milja eivät tunne toisiaan. Hauska nähdä. Pitkästä aikaa. Eila ja Ismo tapaavat pitkästä aikaa. Hauska nähdä.
Ihana nähdä. Hauska tutustua. Hauska nähdä. Pitkästä aikaa. Ihana nähdä. Päivä. Minä olen Radi Bustani. Päivää. Tero Holopainen. Hauska tutustua. Niin ja tervetuloa tänne meidän yritykseen. Kiitos. Päivä. Radi Bustani. Hei, Tanja Virtanen. Hauska tutustua ja tervetuloa. Kiitos. Hei. Hei, Marja Miettinen. Illan tulen Suomessa sanotaan iltaa tai hyvää iltaa. Hyvää iltaa ja tervetuloa. Iltaa. Missä teillä on baari? Olkaa hyvä. Kiitos. Kiitos. Iltaa. Hyvää iltaa. Voinko palvella? Minä otan yhden lasin valkoviiniä. Ja minulle yksi olut. Eli lasi valkoviiniä ja olut. Kiitos. Iltaa. Hyvää iltaa. Kun on todella myöhään ja pian mennään nukumaan, sanotaan hyvää yötä. No niin, Santeri. Hyvää yötä. Nuku hyvin. Hyvää yötä, Ukki. Hyvää yötä. Hyvää yötä. Nuku hyvin, kauniita unia. Hyvää yötä. Hyvää yötä. Hyvää yötä. Nuku hyvin. Kauniita unia. Kiitos. Hyvää yötä. Hyvää yötä ja tervetuloa uudelleen. Kiitti. Minä menen kotiin nukkumaan. Soitellaan huomenna. Hyvää yötä. Nähdään huomenna. Joo, heippa. Moi moi. kun hyvästellään, sanotaan näkemiin. Hei hei. Moi moi. Voi myös sanoa heippa. Terve. Nähdään. Soitellaan. Näkemiin. Hei. Hei hei. Moi. Moi moi. Heippa. Terve. Nähdään. Soitellaan. No, sun nyt sit pitää lähteä. Hei hei. Hei, soitellaan huomenna. Joo, soitellaan. Terve. Heippa. Me emme vielä sano näkemiin. Me käymme vielä suomalaisessa kodissa. Tervetuloa jatkamaan Suomen opintoja ensi kerralla. Hei hei! Näkemiin! Terve Timppa. Terve Joko. Polkupyörän keväthuolto. Joo. Siihen käy jakoavain. Joo. No. Antaisitko sen? Se pienempi jakoavain. No niin, hyvä tuli. No. Köfi, hei. Se oli liian matala. Nosta nyt ainakin 10 senttiä. Ei tarvitse nostaa. Satula on justiin hyvä Elinalle. Ai Elinako tämä on? Joo, minä joka kevät korjaan pyörän Elinalle. Kahvi on pöydässä. Joo, tullaan. Lähdetään Jouko kahville. No mikä ettei.
Elinan pyörä on nyt kunnossa. Hyvä. Olkaa hyvät. Kiitos. Timppa, 2 sokeria riittää. Muutama sokeri. Usko nyt minua, sinun kolesterolisi. No joo, tiedän. Se viineri on Elinalle. Ota sinä pullaa. Ei, mutta meillä on ruokapöydässä. Ai. Sano Ullalle terveisiä. Joo, kiitos vaan ja hei. Hei. Täällä pihalla on joku pakettiauto. Mun kaikki työkalut on siellä. No moi! Elina, sinäkö? Terve, tyttö. Hei. Minä tästä menenkin, että hei vaan. Joo, hei. Kenen tuo paku on? Hei äiti! Hei, Elina rakas. Isän kanssa just juodaan kahvia. Otatko sinäkin? Otan, kiitos. Noin. Kiitos Riitta. No, ole hyvä. Otatko sokeria? Ei kiitos. Elina, mikä pakettiauto tuo on? Se on Sirpan paku. Sirpan? Siis sen, sinun lapsuuden kaverisi. Just sen. Niin, mutta tuo auto on... Muuttoa varten. Siitä mun pitääkin puhua. No mutta vastaan sinä muutit Suomeen. Mennäkäs minä nyt sitten lähetän sinulle ruisleipää. Ei sinun tarvitse lähettää. Minä muutan Kuopioon. Kuopioon? Perustan sinne Sirpan kanssa ravintolan. Sirpalla on rahat ja minä osaan ravintolahommat. Mä lähden jo huomenna. Sori, kun tää tuli... Huomenna? Niin pian. Juuri kun minä sain sinun pyöräsi valmiiksi. Mutta voinhan minä ottaa sen Kuopioon. Tässä on vielä pari kuvaa. Kiitos. Äiti, saanko minä ottaa tämän pöydän mukaan? Ota vaan. Kiitos. Se on hyvä muisto mummusta. Niinhän se on. Elina, kerro vähän lisää siitä Kuopiosta. Se on aika nopea ratkaisu mullekin. Niin? Sirpa sai suuren perinnön ja sijoittaa sen ravintolaan. Mutta hän ei tunne taas bisnestä ja minullahan oli se ruokapaikka Lissabonissa. Niin. Niin.